Hi, my name's Bobby. I'm 18 years old. I'm from Colorado. And today, I'm gonna get my ass fucked. And you don't realize there is so much pussy. There's big pussy, there's small pussy, there's round pussy, square pussy. I met a girl named Tina. What's the banana? Pussy smell like Tola. Tola fist, pussy, pussy, lippy, fussy roller. She roller, looking like a roller. The donkey punched the bitch like I'm Shrek when I'm a loader. I'm gonna shoot that high quality. I'm gonna hang it. My AK! Good job, fucking loser. Fucking yellow through the bomb up there. Täällä ei oo välttäkään kittu paremmin tukissa. Mäkin sä oot kuolemassa. Fine. Jungle. Kompe. Kui jungle. Jäi jungle. Mä en kuule mitä tää sanoo. Kon. Ei! No. Panoksia sun täällä. Mä ammuin kaikki hutta. Mä valotan siihen että. Joo. Miksi kaikki on B:llä? Siellä on vielä yks. Eiku siis kaikki on A. No niin. Eiku B:llä, vittu! Pushing A long. One more. Pietti kyllä kääriäs ne pulkki, jos ois pakkaaks. Mä oon, tempos lauta. Oho, hei. Loko! Hettiä! Lovi. Vittu, 96. Mulla ei puu käs. Viina penkillä. Hyvä. Ei oo. Eik. On. Musiikki on kovasta äsken, on. Helposti.
Vittu, Olavi yrittää heittää tän. Pukki jossakin asema. Hyvä. Oliko takana? Vitu, heven. Nice. Infot oli kyllä nyt. Se olikin vasemmalla. Ei, homi vittu. Vasemmalla takana. Niin saatana ja. Ei vittu. Oli takkina. No vittu, oli takkina. Ai, bro. Joo. Ja sitten mulla lähtee rankki DMG. Mitä vittua? Okei. Juokset tonne partille, mä ammun sen tästä tonne partin eteen, niin jos tuo juokset sitä ohitten, niin se ei saa sitä. Jes. Ota saat. Varmaan se toimii. Et se huutaa siihen. Nyt se ampuu muu. On siit. Mitä vittu? Kaks kertaa mekin ei kuole. Saanut paljon pisteitä. Perkele, mä saan defu-pisteitä kohta. Mitä voin kaksi?